Terve. Kukas se täällä tulee? Rauli kumpuaa. Rauli poika. Tuossa tuo Rauli tänne mun ikään. No niin mistä se kaukaa sattuu? Australiasta. No sulla on ollut pitkä hiihtomatka. Joo. Mistäs päin Australiaa? Brisbane kaupunki. Brisbaneista, joo. Northside, Southside? Southside. Southside. Very well. Alright. Joo. Pitkään tässä on toussa? Melkein koko ikäni yli 30 vuotta. No niin. Nyt sä oot ekaa kertaa sitten täällä Rovaniemellä. Tämä on 3. kerta, mutta... 3. kerta, joo. Mutta eka kerran täällä on mun. No, tultiin tänään joulupukin Pajakylän kyllä viikon alussa, mutta ajateltiin tulla taas. Niin... Hyvä. Kivaa. No niin. Pitkäänkö sä nyt olet sitten Suomessa? No, en ole siitä varma, jos se on vähän semmoinen monimutkainen tarina, että äiti ehkä tulee taas kesäksi, sitten minä hoidan häntä. No niin. Se palaa Australiaan, sitten ehkä minäkin palaan. Selvä sitten. Joo. Olet ollut sitten täällä kesällä enemmän täällä Suomessa niinkään. No, mä en melkein nyt 3 vuotta ollut peräkkäin siis. Joo. Äiti tuli 2015 ja sitten sanoi, se tulisi taas 2017. No niin, joo. En ole varma siitä, mutta aina mä pärjään täällä, mulla on omat tulot ja täällä on nähtävää ja kaikki uutta, mitä ei löydy Australiassa. Näin on, niin kuin lunta. Niin kuin lunta. Joo, kyllä, joo. Siellä teillä päin Brisbaneissa ei ole paljon lunta. Ainoa lunta, mikä löytyy, niin taitaa olla pakastelokerossa. Joo, se on hyvin arvokas kuumana kesäpäivänä. Kyllä, näin on, joo. Erityisesti jouluaattona. Kyllä sitä minä olen kaivannut useampana vuotena sitä, joo. 40 asteen jouluko. Kyllä, joo. Se on kun huonosti lämmityssä saunassa olisi. Jatkuva sauna melkein. Joo. Hienoa. Tuossa oli vähän lähemmäs, näin. Vielä kerran. Kiitos. Oi, tää meni hienosti. No niin. Kiva, noin. On kiva tutustua. Niin ehkä haluat sä tulla tänne nöyryttää itsensä? Tavallaan vähän enemmän ujo. Joo. Sillain. No niin. Ootko sä nyt täällä Rovaniemellä pitkään sitten? Me ollaan huomessa palaamaan. Joo. Missä te ootte nyt ollut Suomessa käynyt sitten? Tällä hetkellä asun Lahdessa. Lahdessa, selvä. Joo. Sehän on jo ihan etelää täällä. Ihan etelää. Joo. Mutta kiva kun sä pääsit käymään täällä. Mulla on oikein ihana nähdä sinua. Mä toivon sulle mukavaa kevättä täällä Suomessa sitten. Ja koitetaanko me nähdä sitten Brisbaneissa jouluna? Kyllä kai, joo. Se on hyvä suunnitelma, joo. Mä aloitan sitä Southsidein puolelta ja sitten Northsidein puolelle. Joo. Niin eiköhän me siellä törmätä. Kiva. Kiva. Kiitoksia sulle. Kiva tutustua. Kiitoksia oikein paljon. Oikein mukava, kiitos.